Te olette varmaan lukenut, että kuinka nämä teollisuusjätit Google, Spotify tai General Electric on kertonut menestyksensä salaisuuden olevan liinaaminen. Ja me tiedetään, että lean on maalaisjärkeen kehittyneempää käyttöä, eli kaupunkilaisjärkeä. No, minkä takia kaikki yritykset ei sitten liinaa toimintojaan? Sen takia, koska se on kuitenkin aika vaikeaa. Liinaaminen on vaikeaa sen takia, koska se pakottaa ihmisen muuttumaan. Se pakottaa meidät pois niistä totuista, mukavista toimintatavoista. Ja muuttaminen on aina vaikeaa. Se on myös vaikeaa sen takia, että lean perustuu virheistä oppimiseen. Ja meidän tulisi oppia iloitsemaan tekemistämme virheistä. Se on aika weird juttu. Leanissä pitää olla huolissaan, jos organisaatiossa ei tapahdu epäonnistumisia. Epäonnistumisen kautta voidaan aina oppia uusia asioita, kunhan ei vain toisteta niitä vanhoja virheitä. Kun vihdoin on saanut jotain valmiiksi, niin pitää ilota siitä, että hetken päästä se taas revitään auki. Eli loppujen lopuksi koskaan ei saada mitään valmiiksi, vaan aina vaan parannetaan. Eli jatkuvaa parantamista. Samoin leanissä tavoite, eli pohjan tähti, on sellainen, mitä ei koskaan saavuteta. Se antaa vaan suunnan.